Ja tervetuloa taas Cafe Board Gamein roolipelien pariin. Mä olen teidän pelinjohtajanne Ilmari ja seuraavaksi 4 raudoittajaa, joista yksi on laukaissut varsijousensa, pääsevät selvittämään, riittääkö nopanheitto voittamaan tämän taistelun. Ennen sitä pelaajaesittelyt, ja nyt kun tällainen tilanne on juuri puhkeamassa, niin kertokaas taisteluvinkit esittelyn yhteydessä. Okei, eli Antti on nimi ja mulla on 2-osainen vinkki ja se menee niin, että heitä hyvin ensinnäkin ja toiseksi Big Brains on parempi kuin Big Guns. Erinomaista. Nimi on AV ja vinkki on, että väistä. Nimi on Valtteri ja mun vinkki on sama kuin Han Solon, ammu ensin. Mä oon Helmi ja mun vinkki on, että etenkin Ritsalla tähdätään hyvin. Ja näiden vinkkien siivittämänä me palataan Merhealiin. Luvassa on Merheal raudoittajat. Mustaksi narriksi itsensä nimennyt rikollisjoukko on saartanut teidät metsän laidalla. 2 puuta on kaadettu hiekkatielle teidät peittämään ja te olette kuulleet heidän tiukujensa painostavan äänen, kun he ovat nousseet tummine huppuineen metsästä teidän ympäriltänne ja teille on esittäytynyt Svart-niminen peikkomies, laiha tikareita pyörittelevä tatuoitu luihu ja juuri kesken hänen ehdottamansa tullipuheen ja pienen tavaroiden läpikäynnin Gustav on todennut napakasti, että raudoittajat eivät neuvottele ja sen jälkeen varsijousi on alkanut laulaa. Ja teillä on aloite tässä konfliktissa ja Gustav heittää edulla. Riittääkö varsijousi osumaan? Riittää. Ja se tekee syvän haavan. Siinä kohtaa tämä peikko on ollut vielä katsomassa ja koittaa heittäytyä taaksepäin, mutta kompastuu tällä oksalla ja vasama uppoaa syvälle hänen liivin peittämään rintakehäänsä ja hän köhäisee tummaa verta ja kaatuu rojahtain rungon toiselle puolelle ja samalla hetkellä, koska teillä on aloite, niin kuka teistä toimii seuraavaksi? Nian lähtee rynnistämään kohti nyyttiä, johon aseet on pakattu ja yrittää avata sen ja ottaa sieltä tuliaseen. Onnistut avaamaan tämän, kohta sinulla on tuliase kädessäsi ja mikä on seuraava liikkeesi? Näet tämän peikon köhimässä hiekkatiellä tätä vasamaa irti taivuttaen, mutta näet myös tummaan huppuun sonnustautuneen henkilön, joka syöksyy sinua kohti, kädessään lyhyt puukko. Tähtään aseen kohti tätä minua kohti syöksyvää hahmoa. Tähtäät aseen ja riittääkö raudoittamisesi osumaan? Nopat putoavat käsistä. Riittää! Ja siinä tapauksessa uudella käsikanuunalla sytytät sen, lyhyt lunttuköysi palaa ja pian valtava jysähdys repii metsää, hätkähdyttäen kaikki hyökkääjät ympärillä. Syvä haava. Ja syvä haava, räiskähdys verta leviää viereisiin runkoihin, musta huppu räjähtää päänpalasten kanssa ja samassa tämä kohtirynnännyt ihminen on vainaa ja kaikki muut pysähtyvät katsomaan höyryävää piippua kädessäsi. Se on jotain, mitä edes he eivät olisi osanneet odottaa. Ja heillä on pelästyksen taakka. Seuraavaksi huomaatte, miten tämä peikko nousee, köhii, taivuttaa tämän vasaman irti rintakehästään. Tummaa verta alkaa valua sen jäljiltä. Narrit, me tarvitaan noi aseet.
ja hän huutaa antaen ohjeita ja koittaa hieman verta kakoen syöksyä kohti Nialia ja iskeä, mutta hänellä on haitta syvästä haavasta ja omasta pelästyksen tilastaan johtuen. Vaikuttaa siltä, että haitasta huolimatta isku osuu ja tekee haavan Nialiin. Hänen tikarinsa välähtää viiltäen kylkeäsi samalla kun koitat kääntyä nopeasti hänet kohtaamaan, mutta et aivan ehdi. Viilto pysähtyy nahkapanssariin. Ja näin tapahtuu. Ja seuraavaksi Aurelio, Eltrid, teillä on mahdollisuus toimia. Kumpi menee ja mitä tehden? Aurelio rynnistää Nialia kohti aikomuksena ottaa toinen tuliase esille. Ja ryntäät Nialia kohti, onnistut ottamaan tuliaseen. Ketä tähtäät sillä? Huomaat, että Nialin kimpussa oleva. kyllä, Joo. tämä peikko mies tikari kädessään. Onnistuu. Ja onnistut osumaan, mutta mitä osuma aiheuttaa? Syvän haava. Toinen syvä haava. Tämä peikko on nousemassa, tarttumassa Nialiin kiinni, kohottaa teränsä uuteen niskuun, tällä kertaa yrittäen tähdätä paremmin, mutta Aurelio, olet jo valmiina, osoita tumman piipun suoraan kohti hänen kasvojaan, ja juuri kun hänen viirumaiset silmät nousevat kohtaamaan omasi, niin luntuköysi palaa loppuun, jysähdys ja verinen pilvi ja roiskeet saavat hevosen hirnahtamaan ja ryntäämään syvemmälle metsään tämän höyryävän ja niin kaatuvan peikkomiehen viereltä. Ja tällä hetkellä nämä huppupäiset tummiin pukeutuneet henkilöt alkavat supista ja muutama tiuun kilahdus sieltä täältä tuntuu olevan kuin salainen viesti, mikä saa kaikki pysähtymään niille sijoilleen, ehkä miettien vetäytymistä, mutta tämä saa myös teidät huomaamaan, että mustia huppuja on ilmestynyt nyt näkyville lisää, ja ne saartavat teidät lähestulkoon 8 henkisenä joukkona, ja huomaat, että Eltrid on sinun aikasi toimia ennen kuin he keräävät rohkeutensa päättää. Eltrid lähestyy myös aseita ja pyrkii suojaamaan ne. Hän ampuu Ritsalla lähimpänä olevaa. Riittääkö ritsasi hallinta osumaan? Ei riitä. Heilautat ritsasi ja siitä panoksen liikkeelle, mutta yksi näistä huppupäisistä henkilöistä väistää täpärästi läheiseen pensaaseen, kohoten sieltä uudelleen. Ja nyt rohkeutta saaneena sinulla ei ole vielä vaarallisempaa asetta käsissäsi, joten hän lähtee lähestymään ja onnistuu hyökkäyksessään, mutta ei onnistu tekemään haavaa. Eli vähän ehkä pelosta haparoiva liike vielä tällaisella piikikkäällä nuijalla ja onnistut ottamaan sen haarniskaasi tekemättä isompaa vaikutusta. Mutta nyt on seuraavan aloitteen hetki ja aloite on yhä teidän. Aurelio nostaa sitä asettaan, osoittaa sitä lähimmäisiä roistoja kohti, koittaa bluffata. Peräytykää kauemmaksi. Ja riittääkö edulla Aurelion raudoittaminen? Te olette vaarallisia sotilaita jo ilmankin aseita, mutta nämä ovat ennen näkemätön uhka. Riittää. Ja nämä kaikki tummiin huppuun sonnustautuneet henkilöt pysähtyvät, supisevat jotain toisilleen. Näet, että muutama heiluttaa kuin helistimenä tällaisia tiukuja kiivaan perääntymisen merkiksi ja yhtäkkiä kaikki he lähtevät vetäytymään syvemmälle metsän syövereihin hämmentyneinä ja häkeltyneinä, ja te huomaatte, että jopa tätä ylivoimaa vasten nämä aseet ovat merkittävä pelote. Ja juuri kun oletatte, että äänet alkavat rapistua aluskasvillisuuteen, äkkiä kuuluu kirkaisu, huudahdus, sitten toinen, ja näette, miten jostain retkahtaa esille puolikas
huppupäinen torso, joka rävähtää keskelle metsää, ja näette uuden hahmon, joka suhahtaa nopeammin lähes tuulen lailla ruskeassa viitassa puiden poikki ja menee sokkeloista reittiä puiden takaa teitä lähestyen. Alatte kuulla muutamia kilahduksia. Uusi hyökkääjä! Kenen puolella se on? Minä! Ja te huomaatte lähempänä yhden tummahuppuisen kasvon, jotka lävistää miekka. Näette verisuihkua, uuden kaatuvan henkilön, ja nyt teidän näköpiiriinne aivan tien lähelle hirnuvien hevosten luokse ampaisee hahmo ruskeassa repaleisessa huppuviitassa, joka peittää hänen piirteensä lähestulkoon kokonaan, ja näette huppuviitan alta jonkinlaisen tumman terän, joka on veren tahrima, ja tämä hahmo syöksähtää teitä kohden. Ja seuraavaksi, miten te reagoitte, kun se näyttää syöksyvän suoraan tätä kääröä kohden tätä Minuarin ruumista? Aurelio, lataa! Selvä. Nial lataa käsikanuunansa. Nial, sinulla menee koko toimintosi tällä hetkellä sen lataamiseen, mutta seuraavaksi olet valmis ampumaan. Entäs Gustav? Thomas! Brev! Viekää hevoset pois metsästä! Ja samalla Gustav juoksee tätä uutta tuntematonta uhkaa päin, ottaa raudoittajan ruoskansa ja yrittää taltuttaa tai napata sen ja estää häntä ottamasta näitä Minuarin asioita. Riittääkö raudoittamisesi? Riittää. Ja sillä hetkellä sinä heilautat tämän rautaisen ketjuruoskasi, hänen kaulansa ympärille kiskaiset, tämä huppu hieman lehahtaa syrjään vetosi voimasta, ja kun huppu lähtee näiltä kasvoilta, sydämesi jättää lyönnin väliin, näet merkilliset, veistosmaisen ilmeettömät kasvot, jotka ovat tummaa, mutta hivenen harmaana kiiltävää kuin rauta, ja näet ilmeettömät silmät, jotka kääntyvät kohti, ja samalla hetkellä huomaat, että ruoskasi kuumenee hehkuvaksi kirkkaaksi raudaksi. Ja riittääkö ketteryytesi irrottamaan, vai oletko valmis pitelemään yhä ruoskasta kiinni? Gustav pitää kiinni. Siinä tapauksessa Gustav puristaa ruoskaa yhä ja kärsii syvän haavan, kun valtava hehku polttaa kämmenesi karrelle, mutta yhä pitävät tämän olennon otteessaan. Eltrid. Eldrid tähtää ritsallaan nyt tätä hahmoa kohti ja ampuu ja osuu. Eltrid, osut ja ritsasi kimpoaa tämän hahmon kiiltävästä ihosta, joka on kovaa ja kajahtaa kuin metalli. Ja tämä hahmo ottaa vaivalloisen askeleen, sitten toisen. Ketjuruoska jatkaa kuumentumista ja katkeaa, kun tämä hahmo ottaa viimeisen askeleen ja vetää kääreet tämän Minuarin keholta pois ja jähmettyy katsomaan tätä hieman höyryävää, riutunutta, kuollutta kehoa, vanhan miehen ruumista, ja näette, miten hän vetää syvään henkeä niin, että näistä haavoista lähtee hieman vaaleaa höyryä, joka tuntuu imeytyvän tämän hahmon sieraimiin, ja sen jälkeen pää narahtaa kuin metalli uuteen kohteeseen, ja huomaat sen kohdistuvan Nialin satulalaukkuihin, joihin on vyötetty kiinni sadonkirjan sivujen arkku. Ja kohde syöksähtää arkun luokse, heilauttaa. Huomaatte, että se on hänen käsi, mitä hän heilauttaa. Hänen kätensä on rautaa ja teräksi muuttunut, ja se katkoo nämä vyöt arkun vierestä. Arkku on kumahtamassa maahan, paitsi että toinen rautainen käsi ottaa sen vastaan. Ja seuraavaksi aloite on teillä. Joten miten teette? Aurelio auttaa Nialia aseen kanssa.
Minä sytytän tähtää sinne. En tarvitse sitä. Minä voin sytyttää itse. Ja sinunkin myös. Ja Niall käyttää kutsut tuli ja sytyttää käsillään sekä Aurelion että omansa. Ja kuinka hienovaraisesti Niall yrittää tämän taistelun tuoksinnassa tehdä, kun myös Eltridin ja Gustavin silmät eivät ole kaukana, joskin nyt kiinnittyneitä tähän outoon näkyyn. Niin hienovaraisesti kuin mahdollista. Riittääkö sorminäppäryytesi peittämään tämän muilta? Ei riitä, mutta Niall puskee. Hän on uupunut kaikesta piilottelusta, mitä hän tekee. Ja se riittää! Se riittää. Näet, miten pieni välähdys sytyttää sekä Aurelion että sinun lunttuköytesi, ja teillä kummallakin on etu seuraavaan hyökkäykseen tällä aseella. Ja samaa aikaa kun teet näin, tunnet lämmön, joka kihelmöi kehossasi, ja Niall, kuulet melkein kuin äänen, joka on sinulle niin kitkerä ja tuttu vedentummien syövereiden alta. Hän ei leiki reilusti. Hän ja minä, me emme leiki samaa leikkiä. Varo. Ja tämän jälkeen sinulla on etu raudoittamiseen ja hyökkäykseen. Onnistuu. Ja syvä haava. Ja Niall laukaisee aseensa, valtava jysähdys, tämä pää, joka yhä katsoo tätä arkkua, niin yhtäkkiä valtava kajahdus ja siihen tulee syvä lommo ja arkku tipahtaa ja tämä pää yhä lommoa kannatellen ja tämä koko keho kääntyy narahtaen kohti Niallia, mutta Aurelio, olet vieressä. Ammun. Ja edulla riittääkö? Kyllä riittää. Yhden haavan. Ja näet, kun silmä paukahtaa tummaksi lommoksi näissä rautaisissa kasvoissa, saaden tämän koko kehon värähtämään taakse ja vaikea kuvitella ilmeettömissä kasvoissa, mutta melkein näyttää niin kuin tämä lommo itsessään olisi saanut näille kasvoille hämmästyneen ilmeen ja huomaat, että seuraavaksi tämän olennon kädet kohoavat ja ne kääntyvät ja samaa aikaa niiden kääntymisen kanssa tämän käsikanuunan rautainen piippu vikisee ja taipuu kirskahtaen rullalle ja möntiksi teidän käsissänne ja hajoaa käyttökelvottomaksi. Ja sen jälkeen tämä olento käyttää toisen toimintonsa napatakseen arkun ja lähtee juoksemaan pakoon. Eltrid. Ehtiikö Eldrid juoksemaan tätä kiinni? Riittääkö Eltridin kestävyys tai vahvuus tähän yritykseen? Riittää. Lähdet juoksemaan hänen perässään, huomaat, että hän vetää valtavia, kumahtavia harppauksia, sellaisia, jotka ovat lähes yliinhimillisiä, varsinkin ajatellen sitä painoa, jolla tuo keho toistuvasti kumahtelee maahan, lennättäen multaa jälkeensä. Pusket kuitenkin pidemmälle ja pidemmälle oman kestävyytesi äärirajoille ja pysyt hänen tahdissaan niin, että sinulla on mahdollisuus toimia häntä vastaan. Eldrid ottaa rautamaskin ja yrittää iskeä sen tälle hahmolle. Riittääkö raudoittamisesi? Ei riitä, mutta Eldrid puskee. Hän on todella raivostunut kaikesta, mitä hän on nähnyt. Ja riittää. Vyrmra! Vyrmra, syöksyt tämän rautaisen henkilön kimppuun, kaadat hänen kehonsa maahan, se kumahtaa allesi valtavana kuin jokin rautainen pilari olisi juuri kumahtanut maahan, jättäen syvän uoman siihen, mihin on kaatunut. Olet päällä, painat maskin hänen kasvoilleen ja huomaat, että se on rautaa, joka kirskuu rautaa vastaan ja painaessasi sitä tunnet, miten se alkaa hehkua tulisen kuumana ja riittääkö ketteryytesi vetämään kätesi pois vai jatkatko ja riskeeraat polttavat palovammat? Eldrid riskeeraa ja jatkaa.
painat kättäsi syvälle, se alkaa kuplia se rautamaski rystystesi lävitse, kätesi tunnet palaneen ihon poltteen ja haistat sen vielä sitkeämmin ja rautanaamio sulaa osaksi kasvoja, vetäen kätesi myös kiinni tähän olentoon. Gustav polvillaan maassa, toinen käsi täysin karrella. Toteat, kiitos Eldrid. Vapisten hän puhaltaa kotkapilliinsä ja näyttää komennon nappaa ja yrittää napata, pyytää kivinokkaa nappaamaan arkun olennon kädestä. Kivinokan ketteryys? Riittää. Ja samalla hetkellä kotka nappaa tämän arkun vierestä kirkaisten. Tämän olennon pää käännähtää vielä, Eldridin käsi poltettuna siihen kiinni ja sen ainoa ehjä, ammottava silmä, joka on täysin vailla pupillia, vain rautaista pintaa, näyttää kuitenkin seuraavan apeana tämän kotkan lentoa, jonka jälkeen seuraava aloite on myös teidän. Eldrid yrittää riuhtaista kätensä irti. Riittääkö Eldridin vahvuus, sillä nyt käsi on jo kipeästi kiinni. Riittää. Otat haavan riuhtaistessasi kätesi irti. Se on veristä lihaskudosta, josta iho on jäänyt kiinni tähän merkilliseen olentoon rautamaskin kanssa. Ja otettuasi itsesi irti näet, miten tämä rautainen olento alkaa ikään kuin painua syvemmälle maahan, kuin se melkein alkaisi sulaa täysin osaksi maata itseään. Te näette myös etäältä tämän tapahtuvan, vaikkakin pääasiallinen huomio keskittyy Eldridiin. Miten toimitte? Pois metsästä. Aurelio, mitä tehdään? En minä tiedä, sinä olet johtaja, päätä sinä. Niall juoksee Eldridin luokse ja katsoo, jos hän voi jollain tavalla suojata häntä tai auttaa häntä. Päädyt Eldridin luokse ja samalla hetkellä kun pääset sinne, niin samalla kun tämä olento on uppoamassa maahan, huomaatte, että maa alkaa taipua hänen ympärillään suureksi kraateriksi ja tajuatte, että se ei olekaan kraateri, se on valtava maasta koostuva kita, jonka keskipisteeseen painuu tämä olento itse ja multaiset hampaat ovat kasvamassa niin, että nyt Niall ja Eldrid, te olette tämän kidan keskellä, joka on vaarassa sulkeutua. Miten toimit, Niall, huomattuasi tämän? Yritän vetää Eldridin pois. Riittääkö vahvuutesi? Haitalla ei riitä. Ei millään riitä. Koitat riuhtoa Eldridia, mutta huomaat, että se sammaloitunut maa, jolla vielä äsken seisoit, alkaa nyt taittua tällaiseksi mutaiseksi ja multaiseksi vyöryksi kohti tätä keskipistettä. Ja näette, että näille turmeltuneille rautaisille kasvoille tämän sulaneen rautaisen maskin alta alkaa taipua esille rautainen hymy, kun se uppoaa syvemmäksi. Gustav. Melkiri sentään! Aurelio, minun kanssani! Ja Gustav vie Aurelion yhdessä ja yrittävät vetää nämä molemmat ylös. Te ryntäätte paikalle. Teillä kenties on köyttä tai... Kyllä, köyttä, koska kahleketju. Te nappaatte lähimmät köydet, mitä teillä on varusteissanne. Heitätte ne alas kummatkin. Ja riittääkö jommankumman vahvuus edulla vetämään muut raudoittajatoverinne pois? Yhtä aikaa. 1, 2, 3! Ei riitä, mutta Gustav on täysin uupunut ja puskee vielä kerran. 1, 2, 3! Ja se riittää Vyrmra! Ja
kuin jostain myyttisen onnea tuovan jättikäärmeen voimasta puristatte sitä köyttä, joka melkein on kuin käärmeen symboli itsessään, ja vedätte, ja Niall ja Eldrid, te olette takertuneet tähän köyteen. Eldrid, toinen käsi liukkaana verestä, se polttaa, mutta se on vapauden ja selviytymisen hinta, ja teidät vedetään tästä multaisesta suusta juuri viime hetkellä, ennen kuin se pamahtaa ympärillänne, peittäen teidät soralla, ja te melkein jo odotatte jäävänne sen kitaan ja tuntevanne itsenne rusentuvan, mutta vedätte keuhkoihinne henkeä ja tajuatte makaavanne suurten multaisten hampaiden vieressä. Ne ovat jämähtäneet yhteen ja jäänyt ropisemaan niille sijoilleen, ja te olette makaamassa vieressä henkeänne haukkoen, köyttä tärisevin käsin puristaen, ja hetken aikaa te odotatte siinä miettien, mitä seuraavaa saattaa tapahtua tämän jälkeen, vaan kun hetki kuluu, te viimein alatte varovasti toivoa olevanne turvassa. Ja siihen palaamme tulevassa luvussa. Te tasaatte hengitystänne tässä hiljenneessä metsässä. Jostain vielä kantautuu viimeiset juoksun ja hengästyksen äänet tämän mustan narrin roistoilta, jotka nyttemmin kipittävät metsän suojaan kadoten, mutta te makaatte metsän keskellä hengissä, mutta yllättyneen ja järkyttyneen sekaisissa tunteissa. Ja kuitenkin kivinokka on laskeutunut vierelle, kumahduttaen arkun teidän vierellenne, joten yksi asia on varmaa. Tämä on voitto tai ehkä vain tauko ennen jotain tulevaa. Mikä ihme se oli? Ei kai se ollut Minuar? Jotain Pelgrin Minuarin taikuutta taas, en tiedä. Maski vain suli hänen naamallensa. Ja meidän kanuunamme ne eivät tuntuneet tepsivän lainkaan. Meidän on pakko päästä nyt takaisin. Meidän on pakko päästä pois täältä. Meillä on aivan liian iso maalitaulu meissä tällä hetkellä. Kyllä. Mutta kaikki on tallella, eikö? Eldrid, miten sinun kätesi? Ihone on aivan palannut. En pysty tekemään tällä kädellä kyllä. Tarvitsemme joku paikka, missä on puhdasta vettä. Juoksevaa. Se pitäisi olla meidän ensimmäinen prioriteettimme, eikö? Pois metsästä. Pois metsästä. Ja te lähdette liikkeelle pakaten ne tavarat, mitkä ovat kohtauksen seurauksena levinneet ympäri metsää. Pakkaatte ne takaisin hevosten selkään. Kruununkaartilaiset avustavat teitä kalpeina näkemästään, ja te lähdette ratsaille metsän poikki kiertäen nämä rungot hiekkatiellä, kunnes te pääsette avaraan maastoon, kukkiville pelloille ja kirkkaaseen auringon valoon, joka tuntuu olevan kaikkea muuta kuin sopiva sää siihen, mikä teidän mieltänne painaa. Te ette uskalla pysäyttää ratsastusta, ette ennen kuin metsä alkaa jäädä horisontin taakse ja suuret leveämmät kauppatiet aukenevat edessänne peltojen ja pienten maatilojen ympäröimänä. Pääkaupunkiin on vielä peltojen poikki 2 päivää. Te voitte kuitenkin raudottajan oikeuksillanne yöpyä jossakin maalaistalossa, löytää sieltä vettä, sidetarpeita ja sen rauhan, mitä te nyt tarvitsette. Meidän täytyy saada levätä ja palautua tästä. Ja sitoa myös haavat. Kyllä. Etsikäämme ensimmäinen maalaistalo, mikä vastaan tulee. Ja tällä kertaa neuvottelemme hieman eri taktiikalla, jos Gustaville sopii. No, minun toinen käteeni on
sen verran rikki, että en pystyisi varmaan varsiosta edes laukaisemaankaan. Ja te jatkatte kurvaten tieltä sivuun tällaiselle hieman suuremmalle maatilalle, missä on muutamia navettoja lehmineen ja jopa hevosia pienessä aitauksessa lähellä Sikalaa sekä päätalo, suuri harjakattoinen rakennus. Teidät ottaa vastaan piika huivi päällä, jonka takana tulee vantterampi vanha emäntä mekossa. Ja hän huomaa teidän haavanne ja ilmeenne. Voidaanko me jotenkin auttaa? Tarvitteko te muonaa, ruokaa? Kyllä, tarvitsemme ruokaa, vettä, sidetarpeita ja yösijan. Tyhjän huoneen laverin. Aivan, kyllä. Ollaanko me jotenkin vaarassa täällä? Pitäisikö minun kutsua ukkoja, ottaa talikot kouraan? Mitä nopeammin te pääsette meistä eroon, sitä vähemmässä vaarassa olette, joten toimikaa. Onko teillä mitään muuta paikkaa mennä yöksi? Me voidaan tyhjentää tuosta tuo Pia ja Rengin talo. Ne voi nukkua talossa tän yön. Mitä kauempana pysytte meistä tämän yön, sitä parempi. Aivan. No mutta se Rengin talo on teidän tuossa. turvallisuutenne takia. Kyllä. En minä raudottajia navettaan kehtaa laittaa sentään. Ja hän lähtee tohisten, se piika tulee siinä auttamaan näyttämään sen talon, missä te voitte yöpyä. Kaikki tyhjennetään teille pikavauhtia. Muutamat jää supisemaan, siellä juoksee jotain lapsia, jotka osoittelee teitä ja kuiskailee toisilleen innokkaina. Mutta into on viimeinen teidän tunteistanne, kun te asetutte aloillenne tähän hämyisään, päreillä valaistuun, nokiseen Pian ja Rengin sivutaloon. Ja sieltä löytyy vuoteet, lavetit, pöytä mihin asettua ja siinä te pääsette tarkkailemaan toistenne haavoja ja käymään läpi tilannetta. Eldrid, näytä kättäsi. Eldrid näyttää kättänsä ja Keittäkää vettä. Aurelio käskyttää vähän. Kyllä. Tuomaan puhtaata siteitä. Minä voin käydä hakemassa vettä. Hyvä. Yhteisellä avulla Aurelio voi tehdä parantamisen edulla. Ja riittääkö se Eldridin haavoihin? Riittää. Ja siinä vettä, sidetarpeita ja muuta rauhaa saatuasi alat katsomaan kättä. Siihen on tehty pahaa jälkeä ja siihen varmasti jää arpi, joka vaikeuttaa koko käden toimintaa. Mutta jos toimitaan nopeasti, nämä pitkäkestoiset vahingot voidaan minimoida, joten käyt heti toimeen puhdistamaan ja sitomaan kättä. Ja sillä välin, kun tämä tapahtuu, Eldrid ja Aurelio, teillä on pieni hetki toisillenne sillä välin, kun Gustav ja Niall ovat tekemässä muita valmisteluja. Niall käytti taikuutta taas. oletko varma? Sitä aika varmaan. Hän sytytti meidän kummankin aseet yhtä aikaa. Meidän on pakko kertoa Gustaville. Minä olen sitä mieltä. Mitä mieltä sinä olet? En näe, mitä hyötyä siitä olisi. Minusta meidän kaikkien on hyvä tietää, ketä meidän kanssamme kulkee. Vai osaatko sinä selittää, mistä tämä taikuus? En tietenkään, mutta tilanne on jo nyt Gustavin ja Niallen välillä tulee narka. Se on totta, mutta jos me emme kerro ja jotain pahaa tapahtuu, me olemme täysin pettäneet Gustavin luottamuksen ja hän on meidän oikea johtajamme. Kun minä sidon Gustavia, niin voisitko sinä kysyä Nialilta, voisiko hän kertoa Gustaville? Voin yrittää. Ja pienen hetken päästä Gustav astelet Aurelion luokse, jotta sinun haavasi voidaan tarkistaa Aurelion toimesta. Ja tämän rutiininomaisen tarkistuksen aikana Eldrid löydät Nialin ulkopuolelta
Aurinko on lähtenyt taittumaan iltapäiväksi. Kirkas oranssi maalaa laajat kyntämistä vaille tai kynnön aikaiset pellot ja näette muutama lasta, jotka vielä ottavat varastetun vilkaisun teihin ennen kuin juoksentelevat pois. Ja sen jälkeen tässä sivutalon takana auringon paisteessa on teillä oma yksityinen hetki. Miten sinun kätesi voi? Paremmin. En usko, että se laikaan parantuu, mutta Sinä olisit saattanut menettää koko käden. niin olisin. Kiitos, että yritit auttaa. Eipä kestä. Eipä siitä paljon hyötyä näyttänyt olevan. Minutkin piti pelastaa. No, niin. Niel. No. Käytitkö sinä taikaa tuossa taistelussa? Vai kertoi Aurelia sinulle siitä? Käytin, mutta mahdollisimman vähän. Ja sen takia, että me säilyisimme hengissä. Ymmärrän, mutta oletko varma, että osaat hallita sen? Minä tein päätöksen. Minä yritin. Tällä kertaa se onnistui. Se on totta. En tee sitä enää. Minun mielestäni Gustavin kuuluisi tietää tästä niin kuin minun ja Aurelia onkin. Mutta tehän lupasitte minulle. Niin lupasin. Niin lupasimme. Mutta mitä jos tilanne ristäytyy käsistä uudestaan? Meillä on nyt jo ollut niin paljon vastoinkäymisiä. Jos me emme kerro Gustaville ja tilanne ristäytyy täysin käsistä, eikä hän tiedä, että näin voi tapahtua. Silloin olemme pulassa. Joten mitä sinä haluat? Minä haluan, että joko sinä kerrot Gustaville, tai sitten minun on tehtävä se. Niin. Minä kerron. Minä kerron huomenna aamulla. Mutta minä haluaisin olla yksin ennen sitä, jos sinulle sopii. Kunhan et tee mitään tyhmää. Ai kuten käytät taikaa vai? No niin. En käytä. Minä vaan haluaisin hetken vielä pitää meidän välimme ennallaan. Nauttia tästä illasta vielä. Sopiiko se? Ehkä meidän on hyvä kaikkien hieman rauhoittua. Niin. Joten se sopii minulle. Nialla yrittää löytää paikkaa näistä rakennuksista ja tästä tilasta ja tästä lähistöstä, jossa hän voisi olla yksin ja jossa on tulisia. Hetken aikaa etsittyäsi huomaat yhden vinon, ehkä varastorakennuksen, astelet sinne pölyiseen, tunkkaiseen, viljasäkkien täyttämään tilaan, huomaat kapeat tikapuut ylle parvelle, astelet sinne, pieni ikkuna näyttää kaistaleen peltoa ja siinä riippuu vanha lyhty. Ailn. Yhteinen siirtomme. Nyt. Kutsut tuli lyhtyyn. Hellästi. Ja poistain sen raivon, mikä Nialilla on tätä olentoa kohtaan. Kerrankin. Ja keskittyessäsi näin lyhtyyn syttyy punainen liekki ja hetken sormiesi liikkeen myötä palettuaan se taittuu kellertävän vihertäväksi virvatuleksi ja se värisee kuin pieni hento sydän
ja kuulet kehoasi ravistelevan äänen. Et näe tällä kertaa ketään, mutta Ailnin äänestä ei voi erehtyä, kun se kutsuu. Nial, sinä olet vielä leikissä mukana. Fereis ei saanut sinua. Hyvä. Täällä ollaan. Hyvä kuulla. Ja nyt. Minulla on sinulle lahja. Nial avaa lyhdyn luukun Tuli kasvaa. ja ottaa salataskustaan ryttyyn mytyksi puristetun sivun. Tässä. Ja se liekki alkaa vähän kasvaa ja ottaa muotoa niin, että näet melkein kasvojen kappaleen nuoren itsesinäköisen pojan katsovan liekistä sinuun. Minä luulin lähettäneeni sen seuraajien matkassa pois. Se ei ollut enää turvassa kirjastolla. Minä tarvitsen sitä, mutta minä en voi pitää sitä turvassa, joten annan sen nyt sinulle lahjaksi, pidettäväksi. Pidä siitä huolta. Minä tarvitsen sitä vielä. Jos sinä annat sen minulle tätä kautta, ainoa tapa tulla hakemaan se on tulla Minuarien kirjastolle, jossa minä odotan. Etkö sinä voi? Lahja ei toimi jokaiseen suuntaan, Nial. Tässä leikissä on säännöt. Jos minä otan sen nyt, minun pitää sytyttää tuleni kirjastolle asti. Mutta sieltä voit tulla sitä hakemaan. Jos se on turvassa sinulla, minä annan sen sinulle, kuten annoin lahjanikin. Selvä. Minä pidän sitä. Ja sitten kun minä pääsen kirjastolle asti, ja sitten kun minä pystyn saamaan sinut sinne minä haluan, niin lupaa minulle, että sinä autat minua. Minä olen aina halunnut auttaa sinua, kuten silloin kun leikimme. Niin. Sinä olet muuttunut vähässä ajassa niin paljon niin kuin te kaikki ihmiset, mutta minä luulen, että me voimme leikkiä vielä yhdessä. Minä sytytän sinulle tulet, jotka johtavat sinut kirjastolle. Voimme olla yhdessä siellä. Seuraajat päästävät sinut läpi, jos sanon heille, että olet tulossa. Tee niin. Minä tuon tämän lahjan. Ja sitten kun sinä olet saanut sen lahjan, niin sinä annat sen minulle takaisin tietyllä tavalla. Ymmärrätkö, mitä tarkoitan? En vielä, mutta se on joskus leikeissä parasta. Ja lopulta minä tapan sinut. Minä en ymmärrä tätä leikkiä. Ei se mitään. Mitään. Sinä olet ottanut minun lahjani ja tehnyt siitä jotain muuta, Nial. Jotain ihan muuta. Niin se taitaa olla. Lopulta se olin kai minä. Mutta se, joka on leikkiin ryhtynyt, niin se katsokoon sen loppuun asti. Eikö totta? Niin. Nähdään. Ja se liekki sammuu. Ja hän laittaa sivun takaisin ja puhaltaa tulen pois. Ja mikä on Nialin seuraava etappi, seuraava henkilö, kenelle tulet puhumaan? Nial menee Aurelion luo. Nial lähestyy Aureliota tässä pienessä tuvassa ohittaen Gustavin, saaden Gustavilta pitkän katseen. Valinnan kynnys on lähestymässä, niin kuin on teidän kynnys
Nameleonin pääkaupunkia, joka jo peltojen avarassa horisontissa siintää tummana, ja sen torneista yksi on korkein torni, joka teidät on kutsunut raudoittajien torni, mutta se, saavutteko te sinne yhdessä vai mitä seuraavat keskustelut vielä teissä tuovat esille, se selviää ensi jaksossa.